Ella! Äiti kuvaa vähän videolla tänne. Vilkutatko sä sieltä? Ei, Ella vilkuttaa siellä. This is our beach. There we go. Dogs are barking there on the background. Let's just see who is here. Hei Ella, äiti kuvaa täällä video mummille ja Ukille ja Pialle ja... Vilkutatko sä vähän sieltä? Ella! Mitä te teette? Kakkua. Hiekkakakkua, no niin, kivaa. Ella and Sarifa making sand cakes, huh? And here's Mercy. Mercy together with Patrick. Hello Patrick. Mitä äitin pieni mies? Täällä vähän varjossa ei oikein näe oikein hyvin. Äiti vähän kuvaa täältä. Hello. I'm gonna wave at Granny and Granda. Hello. Hey. Enosti. Hello, Patrick. Mercy and Daddy's old boat, huh? Juokseeko sä Ella isi juokset tuonne veneelle? Juokse äkkiä kipasti, äiti ottaa vähän kuvaa sun. Juokse. Oi, Ella juoksee veneelle siinä. Where's Daddy? Where's Daddy? Missä on isi? Onko isi mennyt kalaa? Is Daddy fishing, huh? Is Daddy gonna bring a big fish, huh? No, penny. Small fish. How big is Daddy's fish, huh? Big. Big, big. And there's Sarifa, Ella's friend, huh? Okay. Yeah. Näettekö te leikkiä siinä? Mitä siellä? Vilkutatko sä vielä vähän täältä? No hei hei Granny. Hei hei. Onko siellä kala? On. Näytäs. Ei siellä ole kala. Pitää kiinnittää venetä. Pidätkö sä kiinni siitä? Täällä. Ui, älä se on kulta likaista vettä. Lähdetäänkö me uimaan? Go swimming, huh? Okei. Okay. Vilkuta hei hei. Bye bye.